Joo, ei niin. Siis, onko se pöllitty? Me etittiin koko kortteli ympäri, ei missään. Mitä nyt? Lassen auto on varastettu. Mitä? Oot ihan varma? Mitä niin varma? Jos mä en näe mun autoa siinä minä mä sen jätin, niin mitä mä vois olla Miten on päässyt sinne sisälle? No auto-ove käymään. Ja millä vai? No auto-ove osa. Kyllä käymään. No miksi ne just meidän auton otti? Oisa siellä ollut hienompiakin. Ei oo totta. Mun auto on BMW, niin mansikat sarjaa. Kyllä tyhmempikin varas osaa poimia pellostani mansikat. Juu, on toi.